Helsingin Vanhankaupunginlahdella aloitettiin tänään kolmipäiväiset niittotalkoot. Tarkoitus on estää Lammassaaren rantaniittyä kasvamasta umpeen. Kaupungin luonnonsuojelualueen kunnostamiseen löytyy innokkaita talkoolaisia, sillä monille lintuharrastajille alue on ollut tärkeä tukikohta jo vuosikymmenien ajan. Arkipäivä ja tukala helle. Ei mikään paras hetki houkutella ihmisiä raskaisiin ulkotöihin. Helsingin Vanhankaupunginlahdelle saapui siltä tänään kymmenkunta talkoolaista rantamutaan rämpimään. Ollaan menossa Lammassaaren lintutornin edustalle Lammassaaren niitylle ja tässä on Ringan ja rakennusviraston järjestämät talkoot järviruohon niittämiseksi. Tarkoitus on kunnostaa linnuille tärkeä Lammassaaren rantaniitty, joka uhkaa kasvaa umpeen. Talkoolaiset ovat lintuharrastajien Tringa-yhdistyksestä. Lammassaaressa karja pitää rantaa siistinä, mutta kaislikkoa sekään ei pysty pitämään kurissa. Kyllähän se, kun koipiri tuohon mutaan juuttuu, niin onhan siinä, kun saa nykiä sitä irti. Ja raivaussahan on kädessä, tai roikkuuhan se tuossa kupeella, mutta onhan se raskasta, mutta se on hyvä, että meillä on täällä vaihtomiehiä ja naisia. Talkoot jatkuvat keskiviikkoon asti, ellei ruovikkoa saada niitettyä jo tiistaina. Lintuharrastajille ponnistus on jokaisen hikipisaran väärti. Vanhankaupunginlahti on Helsingin tärkein linturetkeilyalue ja on paljon viikki-ornitologeja, joille tämä on niin kuin oma koti